Tällä hetkellä me istutaan Rapalan Väksyn tehtaalla. Ydinosaamisalueena on uistimen valmistus. Viime vuonnakin niin noin 9,5 miljoonaa kappaletta niitä vuositasolla tehtiin. Vertex on ollut meidän yhteistyökumppani 80-luvun loppupuolella, 90-luvun alusta. Mitään konetta ei pystytä ulkoa suoraan ostaa meidän käyttöön ihan suoraan. Että meidän täytyy itse modata ja itse rakentaa sitten. Paljon on ollut hyötyjä meilläkin, kun tuolla liikeratatarkastelua ja kaikkea muita koneissa katsotaan. Ja Vertex on kehittynyt myös näistä asiakaspalautteista ja juuri asiakkaiden tuomista haasteista ja ongelmista. Eli se on hyvinkin siinä iholla. Vertexhän on sinänsä hyvä niin kuin suomalainen yritys, ja jos ajatellaan, että asiakaspalveluna niin pystyy sitten paikallista kotimaista kieltä käyttämään. Tulojen ei kannata jäädä makaamaan. Jos teillä on jotain kysymyksiä, te haluatte saada tietoa, ottakaa helppari yhteyttä, niin aina saa apua, tukea ja turvaa siitä. Ja se on toiminut mielestäni ihan hyvin. Onhan niitä markkinoilla muitakin kilpailijoita, mutta kyllä se Vertex on kuitenkin pidemmän korren sieltä aina vetänyt. Vertex on luotettava yhteistyökumppani. Se on se niin kuin yhteenlauseeseen kiteytettynä.